Kyykäärme oli täällä. Yleensä luikki jopa helikköön tästä. Mihin vittu? Vähän aurinkoa tässä ottamassa. En mistään alle jos ajanutkaan. Hyvä, että meni pois, kun siellä alkaa kohta hirveänä muuta kokkea, niin tuota 1,5 tunnin päästä. Tästä alkaa autoja liikkumaan. Joku olisi varmaan tähän päälle, mutta... No, olkoot siellä päivällä sitä, että... Joo, mulla on sotilaskiväärillä menossa sammua. Niitä omaa laattuja. Ja mettä taulu. Vittu noita laseja pysty käyttämään. Keskimmäinen putous. Ei ollut keskimmäisessä. Mitä näet? Pitää ampua tietyssä järjestyksessä. Lähti lentoon. Häh? Lähti lentoon. Eikö pölys ollut? Ensimmäiset kaksi meni perssille sieltä, tuosta, sitten se on tuohon, siinä kutoonen ja siellä kassi, tuokin kutoonen. Ja mutta vielä kertaa. Ja täällä tulemaan tänne, niin niillä alkaa ammuntakokkeet tuossa tunnin päästä. Se on viimeinen tätä. Tälle syksylle taitaa olla. Tällä rahalla. Joo, no, mulla on keväällä ampunut, mutta harjoiteltiin vähän se tuolla sotilaskiväärillä ampumista. Perä onko? Vähän minkä mallinen. Jaha, mihinkään nyt en osu. Pyrstö. Tuohon. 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 Ja tuohon. Paikka! Hai! Oh, hyvä, hyvä, hyvä! Tuo mulle! Oh, hyvä, hyvä, hyvä! Noniin. Mulle. Ei. No niin, tuo mulle. Arv. Siihenkö sä jätit? Oi vää. Eikö anna kättä? No ei sitten. Oi vää, hyvää, hyvää! Adolf, Adolf, Adolf. Istuppa nyt.
tee? Saatana, sä oot niin hättäin. Kerta vielä. Hae! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Tuo mulle! Adolf! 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 Tiedät, mitä meinaa tämä, kun käsi on ylhäällä? No niin, mennään.